On se ollut tääkin talo joskus hienon näköinen ja varsinkin värinen. Sieltähän puuttuu grillikatos. Mykkyrämajasta kai ollut vielä tietoa tuohon aikaan. Hei, se on muuten suurleukapteeni täällä ja tammikuu ja sen viimeinen päivä. Mitä se merkitsee? Se merkitsee varmaan monenlaisia asioita. Ensinnäkin se merkitsee sitä, että talvea on 2/3 takana päin. Helmikuu on vielä talvi. Talvikuukausi maaliskuussa helpottaa. Monella on ollut tää tammikuu. Sen lisäksi, että se on muutenkin ankeaa, kylmää ja keljua, pimeätä aikaa, se on ollut myös alkoholin suhteen tipaton. No nyt valitettavasti kävi niin, että mullakin oli. Mutta olutkellari. Täällä on muuten, kukas täällä on? Paavo. Ethän se mennä mun olutkellariin. Hush, menee pois siitä nyt. Täällä on nimittäin mun olutkellari. Se haluaisi tulla kanssa tänne. Tässä se lukeekin, otsikkakellari. Tällä videolla katsotaan vähän, miltä se olutkellari nyt näyttää, koska tätäkin joku on pyytänyt ja itse asiassa viime vuoden maaliskuussa, kunhan se projekti alkoi, kun rupesin tätä tekemään ja jatku heinäkuussa, niin ei sen heinäkuun jälkeen ilmeisesti ole kameran kanssa täällä edistetty käydä, niin lähdetään katsomaan, mitä se näyttää. Onhan täällä tapahtunut vähän jotain. Ja tää on hyvin epäsiistis kunnon, niin kuin aina kaikki meikäläisen jutut. Tässä on nämä tankkerin tilaukset, mitä nyt tuli, tai yksi tilaus. Ne pitäisi saada hyllyyn. Tän näköinen se nyt on. Täällä on nyt jostain syystä tammikuussa, kun ei ole tullut otettua, niin täällä on aika paljon kaikenlaista. Ja tässä on käynyt silleen, että vähän niin kuin vaivihkaa vahingossa, kun on käynyt esim. Prismassa kaupassa, niin on ostanut aina pari House of Paleyä. Nythän niitä on siellä sitten jo jokunen kertynyt. Ja tässä on uutta settiä Hetkolta nelosta. Mix & Match nelosta. Ja sitten on jotain ihan tämmöistä näin Ale Farmin bissejä. Ja tuolla on Cloudwater Brewery, jotakin tuommoista, ja sitten on tuommoinen. Tämä on itse asiassa vanhaa settiä, noi. Ne pitäisi kiua pois, kun eivät ne säily kovin kauan. Nämähän on pirun vanhoja. Ne on näissä niin kuin tämän puoleston päivämäärää tähellä vielä. Se on pitkälle tänne kevääseen, mutta kuitenkin täällä on aika paljon valitettavasti nyt taas sellaista tavaraa, mitkä olisi pitänyt jo tuoreempana juoda. Tankkerhylly on tämän näköinen. Täällä on vielä muuten yksi homma, ja Sitra. Voisi näitä vähän asentaa kuntoon täällä. And what you? Mitähän varten se on tuolla takana? Laitetaan se tuohon. Niin mie pistän näitä vähän ojennuksia ja katsotaan, saadaanko noi tankkerit tänne sopivaan, mitkä tässä nyt on jo. Sitten nyt kohta alkavan kuukauden aikana, niin näitähän täytyy alkaa kiskomaan aivan kaksin käsiä. Taisin jo ehkä vähän kehuskellakin, se tuntuu vaan niin hyvälle, että se tuntuu hyvälle, että helmikuun ensimmäinen viikonloppu on sikäli kiva, että voi ottaa sunnarit sunnuntaina. Saa rauhassa törpötellä, kun maanantai on vapaa. No Paavo, lähetäänkö käymään otsikkakellarissa? Ei huvita lähteä. Mennään myös sitten käymään tämän kaameran kanssa. Täällä nyt ei suurta muutosta tapahtunut. Kolatölkit lentelevät. Tankkerit on nyt siistis ojos jossakin määrin. Siinä on tyhjiä laatikoita, niihin voi aina täältä käydä hakemaan sit olutta ja viedä tänne pihalle, kun haluaa liiteris juoda. Tää ei nyt oo mikään semmonen, no sanotaanko näin, että järjestys on semmonen tarkoituksenmukainen. Tuolla on nyt muutamat noi etkot rivis, niitä ei nyt oo kuin 6, 7 ja 8 tossa. Tolleen noin, ja tossa on pari vielä. Tuolla on kuitenkin nyt abstraktio, niin koko tää rivi, plus sitten no niin, rivis on myös pari abstraktio, niin perällä siinä on vai itit ja reloadit. Ja loput on sekalaista. Siinä on House of Paleyä kuitenkin toi satsi täynnä. Ja tankkerin perässä on kaksi pikkasen, niin tässä on vielä tilaa kerätä niitä, jos tarvitsee kerätä. Siellä on vähän erikoisempi, tai tommosia sattumia, mitä nyt on jäänyt tähelle, niin niitä on tolleen esillä väljästi, että niitä sit muistais juoda. En ole laskenut monta bisse on, mutta kyllä täällä on niinku kaikenlaista. Esimerkiksi tämmönenkin, mulla ei ole mitään hajua, mistä tällainen on tullut. Ja suklaatibissejä. Ja siellä on tommonen chupee. Mikäs tääkin nyt oli joku? Brown ale. Nää vaan pitäisi juo pois. Miksei näitä niinku kaikki aina muista ja kerkeä. Siinä on rivi pääosin kotimaista, mutta sinnehän on yksi mikkelleri mennyt. Lumi ulos. Ipaa ja täällä on vähän virolaista, mutta yllättäen täällä on sitten yksi plevna kuitenkin. Nämä on järjestys on huikea. Ai vitsi, siellä on pöhjälläkin maaliset. Ipa, se on hyvä. Ja siinä on ihan paikallista. Tän lähempää ei voi olutta saadakaan. Hoppa, laakeria tummana.
joku Volt IPA, tollasen maistoi joskus, se oli ihan hirveän makuinen, mutta täytyy sitten vielä testi ehkä tehdä. Täällä on jotain kotimaisia oluita ja meidän Veikko liukastu banaani. Mikä hitto tääkin on ja miksi täällä on sellainen? Rehellisesti suomalainen. Hyvä. En tiedä miksi Veikko on liukastunut banaaniin, mutta tää on vehnäolut. Varmaan sekin on jo mennyt pahaksi. 27.5.20. No se on kypsynyt hyvin. Se on siis vanhentunut jo ennen kuin koko olutkellari on tehty. Täällä on muutama tommonen ja siinähän sit on kesäksi bissejä ja talveksi bissejä. No ei näitä nyt varmaan kesällä hirveästi jää täällä. Kyllä nämä varmaan ensi kuussahan vie jo toi. No ei nyt tietysti kokonaan. Siitä se on hyvä alkaa sitten maistelemaan silloin kun maistuu. Mikähän toikin oli, jaipuri ja pirkka olea. Kaikenlaista kakkaa täällä. Nää on muuten nää Saku Antwerpin cherryt. Nää on mennyt pahaksi. Mä pari join ja totesin, että nää on hyviä ja ostin sit koko laatikon. Ja sitten totesin, että nämä on muuten oikeastaan ihan pahoja. Nämä on mennyt 5.5. jo vanhaksi. No, kai niin periaatteessa on ihan hyviä. Täällähän ne on ollut pimeässä kellarissa kaiken aikaa kylmässä. Mutta ne on niin pahan makuisia jo lähtökohtaisesti, ettei kannata juua. Hoegardeni ja Tsingtao siellä on. Ja täällä perällä on. Täällä on hyvä porteri muuten. Korjaan stauttihan. Tää oli Shepherd Name. Tää on oikein maukasta. Ja mikä tää oli? Vanha tuulimylly. Vaaleaa laakeria. No milloinhan tääkin on ostettu? On se ainakin 7. kesäkuuta 19 mennyt vanhaksi. Se on jo vuosikertakamaa. Jees, tämmönen olutkellarisysteemi tää on. Ja sitten kun kesä joskus koittaa, en tiedä mitä se koittaa, mutta täällä on viileä istua sisällä. Tässä voi käydä bissellä, kun ulkona helteet vain sitten riapoittelevat kansakuntiamme. Tää oli tämmönen video olutkellarin syövereistä. Kalatölkki tonne ja valot pois ja eipä siinä mitään. Täällä on sitten kun mennään tänne, no niin se tippui taas se tölkki. Tässä on tämmönen automaattinen tietojenkäsittelylaite. Meillä on tätä videota tässä nyt operoimaan, niin se on vielä jossain vaiheessa tuubat nähtävillä. On oikein kiva juttu, kun katsoit sen. Moi moi!